tervetuloa vuoden 2019 Seinäjoen tangomarkkinoiden finaalin karsintaan tänne Keravan Keudatalolle. Minä olen Saana Sassali, viime vuoden tangokuningatar 2018, ja tässä minun vierellä juontajaparinani saman sen vuoden tangokuningas Jarno Kokko. Oikein lämpimästi tervetuloa myös minun puolestani niin te täällä salissa olijat, Alfa TVn katsojat kuin Järviradion kuuntelijatkin. Meillä on tänään luvassa jännittävä ja vauhdikas ilta kilpailun parissa, mutta joskus on pysähdyttävä hetkeksi ja vietettävä rauhallinen ja arvokas hetki, kun sille on paikkansa. Tangokuningas Kyösti Mäki-Mattila, ole hyvä. Oikein mukavaa iltaa teille kaikille. Tango, se on kosketus, suorasti suomennettuna. Ja tango, ennen kaikkea Suomessa, se on myös muistoja. Seinäjoen tangomarkkinat haluaa muistaa tänä keväänä pois nukkunutta Reijo Taipaletta. Ja teemme sen niin, että laulamme kaikki yhdessä Satumaa tangon Reijo Taipaleen muistolle. Aavan meren tuolla puolen, jossakin on maa, missä onnen kaukorantaan lainen liplattaa, missä kiitos Kyösti, kiitos kaikki läsnäolijat tästä liikuttavasta kunnianosoituksesta. Reijo Taipale on minulle ja aivan varmasti monelle muullekin täällä salissa suurimpia esikuvia. Ja tänä iltana kilpailussa kuulemmekin useita hänen tunnetuksi tekemiään tangoja. Mutta nyt itse kilpailu. Joo. Seinäjoen tangomarkkinoilla juhlitaan tänä vuonna tapahtuman 35-vuotisjuhlaa. Ja minun ja Saanan täytyy hiljalleen antaa periksi sille ajatukselle, että kruunusta on luovuttava. Joo, näin se on. Meillä on aivan mahtava vuosi takana Jarnon kanssa ja oi että, ihana olla täällä tänä iltana ja kaikkien näiden loistavien kilpailijoiden kanssa. Tosiaan, illan edetessä kuulemme kaikki nämä 16 laulajaa, 8 naista ja 8 miestä. Musiikista vastaa tänä iltana loistava varjokuvaorkesteri kapellimestarinaan Juha Mauno.
Tosiaankin tangomarkkinat täyttää tänä vuonna huikeat 35 vuotta ja kunniakkaaseen ikäehtineessä tangolaulukilpailussakin on pieniä muutoksia luvassa. Tänä vuonna kaikissa suorissa lähetyksissä nais- ja mieskokeilaat kilpailevat rinta rinnan ja lopulliset kruunupäät sitten kruunataan 13. päivä heinäkuuta lauantaina Seinäjoella. Kyllä. Tänhän täällä tuomariston valitsemat 12 kilpailijaa jatkavat sitten sinne Seinäjoen tangomarkkinaviikolle. Seuraava finaalin karsinta käydään torstaina 11.7. tangomarkkinaviikolla Seinäjoki-areenalla. Ja siellä Seinäjoki-areenalla vain ja ainoastaan yleisö valitsee finaalin kilpailijat. Elikkä teillä hyvä yleisö on aivan ennennäkemättömän paljon vaikutusvaltaa nyt sitten tämän vuoden tuloksin. Elikkä nyt jos koskaan kannattaa alkaa varrailleen sitten niitä lippuja tangomarkkinoille ja finaalin karsintaan ja finaaliin. Juhlavuoden tuomaristoon on koottu pätevä joukko alan rautaisia ammattilaisia. Mutta ja ennen kuin päästetään kilpailijat tuleen, niin tutustutaan vähän, että ketä täällä arvovaltaisen raadin pöydän toisella puolella on. Tänä vuonna tuomaristosta löytyy Kätkä tuosta tuttu laulaja ja laulupedagogi Katja Kätkä. Laulaja, yhteiskunnallinen vaikuttaja ja kansanedustaja Kike Elomaa. Vuoden 1995 tangokuningas ja koko kansan suuri suosikki Jari Sillanpää. Radio Suomen aalloilta tuttu iki-ihana musiikkitoimittaja Tarja Närhi. Ja puheenjohtajahan meillä jatkaa tangomarkkinoiden Grand Old Man ja taiteellinen johtaja Martti Haapamäki. Ja näiden osaavien ammattilaisten käsissä nämä jatkoon menevät kilpailijat tulevat olemaan sitten tulevina viikkoina. Ja siis aivan mieletön tuomaristo meillä täällä tänä vuonna, eikö vaan? Hei! Jepäpäin! Mutta nyt kilpailijoiden pariin. Kilpailun aloittaa helsinkiläinen laulajatar Krista Talikka. Kristalla on vankka musiikkitausta, mutta tangolaulukilpailussa hän on aivan enskertalainen. Unto Monosen sävelin, Sauvu Puhtilan sanoin, Krista tulee tulkitsemaan meille upean tangon Kukkani lumen alla. Ole hyvä, Krista. Peittää puiston niin kuihtuneen.
Jos näen päivän taas koittavan, jos kuulen laineen taas soittavan, niin ehkä mulle unhoitetulle voi kukka nousta taas alta jään. Moi. Hieno esitys, Krista. Kiitos. Miltä tuntuu avata kilpailu suorassa lähetyksessä? No superjännittävää, mutta äärimmäisen etuoikeutettu olo päästä aloittamaan näin upea konsertti ja kilpailu. Ai et, kiitoksia paljon. Kiitos paljon. Toisena lavalle saapuu Porin laululintu Päivi Tuomi. Luokan opettajana toimiva Päivi johdattelee meidät lämpimiin etelän tunnelmin Kullervo Linnan ja Uskon Kempin kappaleella Iltarusko. Ole hyvä, Päivi. Moi. Moi. Hieno tulkinta. Kiitos. Mitä tämä tango sulle merkitsee? No tämä tango merkitsee mulle sellaista toivoa ja uskoa unelmiin. Eli jos on elämässä joku sellainen vaikka vaikea, surullinen kohta, niin toivomalla, että jonain päivänä mä pääsen sen yli ja se on selätetty, niin uskomalla siihen, niin se auttaa sen läpimenemiseen. Ja tämmöinen tango on hyvä keino sitten juurikin luoda sitä toivoa. Hieno. Kiitos paljon. Kiitos. Seuraavaksi kuulemme kaihoisan Unto Monosen sävellyksen Sateen tango. Tämän tangon kerrotaan ollen Monosen henkilökohtainen suosikki hänen laajasta tuotannostaan. Kappaleen esittää meille jyväskyläläinen Aila Mari Vehviläinen. Ole hyvä.
Nainen tangot sateessa soi, uneksien kuulen mä sen. Nyt huuli nukkuu oksissa puu, pilvi on peittänyt kuun. Sateessa jälleen muistan mä sun, rakastetun, kadotetun. Satoi kun näin sun kallein vain, satoi kun suudelman sain. Huomen aamuna taivas estynyt on, koivon se uuden antaa. Unteni tie on tuntematon, tuutu laulaan soi sade vain. Hiljainen tango sateessa soi, toiveeni tie luoksesi vie. Meidät jos yhteen saattaa se pois, pilvetkin haihtuisi pois. Hiljainen tango sateessa soi, uneksien kuulen mä sen. Nyt huuli nukkuu oksissa puu. Sateessa jälleen muistan mä sun, rakastetun, kadotetun. Satoi kun näin sun kallein vain, satoi kun suudelman sain. Huomen aamuna taivas estynyt on, toivon se uuden antaa. Unteni tie on saden vain. Hiljainen tango sateessa soi, toiveeni tie luoksesi vie. Meidät jos yhteen saattaa se vois, pilvetkin haihtuisi pois. Kiitos Aila-Mari. Kiitos. Hei, sä oot osallistunut ennenkin tangokilpailuun ja saavuttanut jopa tangoprinsessa-arvonimeen. Eikö vaan? Kyllä. Mistä palo tangoa ja kilpailua kohtaan oikein kumpua? No, selitys on tässä. Prinsessavuodesta on 15 vuotta aikaa. Ja sinä aikana on muuttunut sekä kisa että nainen. Se on hyvä asia. On. Ja minä olen sitä mieltä, että yksi asia, joka ei ole muuttunut, on se mun rakkaus tähän suomalaiseen tangoon. Ja sen takia mä oon täällä. Hienosti sanottu. Kiitos paljon. Kiitos. Seuraavan Unto Monosen sävelmän Kohtalon tangon meille tulkitsee seinäjokilainen Pirita Niemenmaa. Pirita kuvailee itseään positiiviseksi ja pulppuavaksi persoonaksi. Ole hyvä, Pirita. Arpa kohtalon on aina arvaamaton. Kaikki huomenna voi olla toisin. Polku eessäni aina on tuntematon. Sinne lieminne määrätty vie. Elo onnen kun antaa sen vie mukanaan, kuinka muuttaa sen kulkua voisin. Miksi en saanut olla mä onnellinen, sitä yksin nyt miettiessään. Nyt kuulen tangon kohtalon, sen soiti surullinen on. Se sielussani väräjä, se henki tummaa ikävä, on kuollut rakkaus ja riemu myötä sen. Soi hiljaa tango kohtalon, on siinä kaikuu lohduton. On siinä niin kuin talven ja en myöskään koskaan enempää kuin rauhaton. Kun
kerran sai tietää rakkauden, silloin muuta en kaivannut laisin. Oli onneni maailma ihmeellinen, nyt sen huuma jo haihtunut on. Arpa kohtalon on aina oikullinen, siihen liikaa kai luottamatta taisin. Senkö vuoksi en saa olla onnellinen, aina polku vain tuntematon. Nyt kuulen tangon kohtalon, sen soiti surullinen on. Se sielussani väräjä, se henki tummaa ikävä, on kuollut rakkaus ja riemu myötä sen. Soi hiljaa tangon kohtalon, on siinä kaiku lohduton. On siinä niin kuin talven ja en koskaan löytänyt ois mulle rakkauden. Kiitos Pirita. Kiitos. Mitä luulet? Onkohan pärjääminen tässä kilpailussa ihan kohtalon käsissä vai tarvitaankohan muitakin avuja? Onhan se paljon kohtalosta kiinni, mutta kyllä se kovaa työtä vaatii. Ja niin kuin huomaa, niin ei kaikki mene aina ihan putkeen. Aivan. Kiitoksia oikein paljon. Kiitos. Se on hyvä antaa kilpailijoille pieni hengähdystauko ja käännytään tuonne tuomaripöydän puoleen ja kysytään vähän jotain. Mitä me kysyttäisiin? Tuomariston monipuolinen ja monivuotinen osaaja, Tarja Närhi. Olisiko sulla ensimmäisille neljälle kuningatarkokelaille jotain terveisiä? Joo, kiitos Jarno. Mä voin tunnustaa, että mä olen eilisestä illasta täällä Keravalla istunut niin kuin nälkäinen linnunpoika nokka auki. Että antakaa mulle sitä ravintoa, antakaa mulle tulkintoja, antakaa mulle tangoa, antakaa mulle se oma lahjanne. Kyllä mä sain ravintoa tänään. Tässä rupeaa vatsa pikkuhiljaa täyttymään. Ääni voi olla kuulas, herkkä, mutta jääkö se sitten vähän sisäänpäin? Ääni voi olla kirkas, vahva, voimakas, mutta syökö jännitys vähän sitä? Sanat voi mennä diipadaapaa, ei haittaa tässä kohtaa meitä. Mutta melkein näistä neitosista, joita tässä nähtiin, niin jotenkin tuntuu, että lähimmäksi mua pääsi tänään Aila-Maria Pirita. Kiitos Tarja. Viiltävää analyysiä kotimaisen musiikin tietopankilta. Mutta nyt hyvä yleisö, lähdetään käymään mainoskatkolla. Sen jälkeen neljä seuraavaa kuningatarkandidaattia. Tervetuloa takaisin Keravalle tänne Keudatalolle. Täällä jo kovasti jännitetään, ketkä kilpailijoista jatkaa sinne Seinäjoen tangomarkkinaviikolle. Me olemme nyt kuullut neljä ensimmäistä tangokuningatar-kokelasta ja vielä on neljä jäljellä ennen kuin siirrytään mieskilpailijoiden pariin. Hyvä yleisö, nyt lavalle saapuu tämän kilpailun kuopus. Hän on 18-vuotias lappeenrantalainen Silla Pöyry ja hän tulkitsee meille tangon Tähdet meren yllä. Ole hyvä Silla. Kaimin loistaa, onnen tähteni tuikkihessaan, se nyt kulkuhan johtaa, rakkain ottaa jo ikkunassaan, valo kutsuen hohtaa, sinun vuoksesi soudaan, yli välkyvän vöön, sinut rakkaani. Onnen ihmeellinen
vierellä armain. Valkea venhoni kiitää kaukaista saartasi päin. Joutsenen lailla se liitää luoksesi sun ystäväin. Siellä on haaveeni, onneni maa. Välkettä kummeren heijastama, valkea venhoni kyntää, kirkas on toiveeni sinun vuoksesi. Kiitos Silla. Kiitos. Meri on voimakas elementti ja monen hienon laulun innoittaja. Mutta mitä tuo meri sinulle merkitsee? No, minun mielestä se on vähän niin kuin semmoinen kohtaamispaikka, että siellä saattaa nähdä vaikka mitä. Mutta myös se on jotenkin niin päättymätön ja siinä mielessä tosi mielenkiintoinen, koska kaikkihan tietää, että kyllä sen takana vielä on jotain. Mutta mitä? Oho. Kiitoksia paljon. Kiitos. Illan kuudes kuningatarkokelas saapuu Raisiosta. Hän on hoitoalalla työskentelevä Rosa Salmi Narmala. Rosa kuvailee itseään liikunnalliseksi ja hän on todellinen koirien ystävä. Rosa on saanut kilpailukappaleekseen Friedrich Brüggin sävellyksen Soi maininki hiljainen. Rosa, ole hyvä. Jakkuu taivas ja maa kaipuusta mun, ne kertoa saa jälkeesi sun, en ainuttakaan kyennyt rakastamaan. Tunteemme meitä tuulena vei, rauhaisaa rantaa es etsitty ei, merenne meidän olis yhteinen tää. Me sylissä sen vain kahden, tunnettua vain niin arvaamaton, kuin kevät myrsky se ohitse on, kuitenkin kauniisti muistoksi sen, soi maininki hiljainen, niin kaukaa taas kantaa. Jakuu taivas ja maa kaipuusta mun, ne kertoa saa jälkeesi sun, en ainuttakaan kyennyt rakastamaan. Veistetty kuin mua veneksi ois, kauaksi ovalle viemään sua pois, matkaan vain hetkeksi pääsimme niin. Me laantui meidän, kaipaan nyt vain luo rakastetun, purjeitta heitetty purtesi sun, takaisin saavutko lähelle sen, soi maininki hiljainen, niin kaukaa taas kantaa.
Kiitos Rosa tästä hienosta tulkinnasta. Kiitos. Hei, sanoppa ihan suoraan, että minkälainen meininki teillä takahuoneessa on kilpailijoiden kesken? No siellä on hyvin hikinen meininki. Siellä on todella kuuma ja on siellä jännittävää, mutta meillä on todella hyvä porukkahenki. Hieno kuulla. Kiitos paljon. Kiitos. Porvoolainen Mervi Kovero ei ole keikkalavoilta vielä kovinkaan tuttu, mutta paloa ja intohimoa musiikin tekemistä kohtaan löytyy todella paljon. Myymäläpäällikkönä toimiva Mervi pääsee nyt näyttämään taitojansa tällä dramaattisella tangolla, joka on nimeltänsä Yön tummat siivet. Ole hyvä, Mervi. Kun lännen taivas ruskoon saa ja päivän kiire raukeaa, kun saapuu illan hiljaisuus, niin saapuu myötään kaipuus. Yö tumma on ja siivet sään, niin paljon kätkee peittäen. Ne kätkee tuskan ikävän, ne antaa suojan hellimmän. Pettyä kerran sain nyt ikävän. Salaisen. Se tietää rakkain petit mun, yö antaa lohdun kaivatun. Kenties kaikki onkin vain sattumaa, koskaan sitä tietää. Pettyä kerran sain nyt ikävän. Mä hämyyn häipyvän yön siipein alle jään. Yö tummin siivin suojaten saa nähdä kaiken salaisen. Se tietää rakkain petin. Kiitos. Kiitos, Mervi. Kiitos. Hei, mistä sä ammenat laulajana voimaan näihin sun tulkintoihin? No kyllä se lähtee niistä tangon sanoista, sanoituksista, mitä siellä on. Tango on paljon enemmänkin kuin laulamista. Siellä on aina tarina taustalla. Ja minun pitää ensin itseeni se tarina, mikä siellä on, ja sen jälkeen tulkita se yleisölle ja toivoa, että se menee myös ihon alle heille samalla lailla kuin minulle. Hieno. Kiitos paljon. Kiitos. Hyvä yleisö. Nyt on tullut aika esitellä illan viimeinen tangokuningatar Kokelas. Helsinkiläinen Pirjo Aittomäki on tottunut työskentelemään sekä lavalla että lavan takana, sillä hän on ammatiltaan kulttuurin tuottaja. Pirjo esittää meille Pertti Haverisen sävellyksen Kuun hopeaiseen viittaan. Ole hyvä. Pala sielustain puuttui, pala tärkeä niin, ja arvaat kai nyt kuka sai mun tunteet taivaisiin. En kuuntele ollenkaan.
tärkein ihminen. Kun hopeaiseen viittaan kanssas kietoudun ja tähti harsoon tuikkivaan saa tiedä mun. Kun sen mä tahtois silloinkaan mun päivän nousevan nään. Joka hetkeni muuttui, olen onnellinen, nyt rakastan. Uskallan mä myöskin näyttää sen. Tää voima on valtava, tää hellii ja lohduttaa. En sinusta milloinkaan suostu mä luopumaan. Kun hopeaisen mä tahtois silloinkaan kun päivän nousevan nään. Kiitos Pirjo. Kiitos. Hei, me ollaan kuultu tänään paljon ikivihreitä tangoja vuosikymmenten takaa, mutta sulle valikoitui kappale tämän vuosituhannen puolelta. Mitä onko sä itse enemmän perinteisen tangon ystävä vai odotatko, että tango hiljalleen uudistuu tässä tulevaisuudessa? No mulle itselleni ei laulajana ole sinänsä väliä sillä, että miltä aikakaudelta se kappale on peräisin, että pääasia on, että se liikauttaa jotain minussa. Mutta kyllä mä pidän tosi tärkeänä sitä, että syntyy uutta tangomusiikkia ja tangon monimuotoisuus pääsee esille. Hienoa. Kiitoksia. Kiitos. Nyt ovat kaikki kuningatar-kokelaat päässeet näyttämään taitonsa ja on aika taas kysyä tuomaristolta vähän mietteitä. Jari, Minä olen täällä. Minkälaisen yhteenvedot olette saaneet näistä neljästä viimeisimmästä kokelasta? Ai neljä viimeistä vaan. Viimeisimmästä. Viimeistä, niin. Se on ihana kuulla, mitenkä joka kerta, joka ikinen laulaja parantaa sitä suoritusta ja ensiksi sitä niin kuin läpimenossa ajattelee, voi ei, se ei onnistunut. Ja sitten kun se vetää täyden ihanan vedon tässä, niin se lämmittää sydäntä. Sitten tuli ihmetystä, että mitenkä voi 18-vuotias oikeasti niin syvästi ja kauniisti tulkita ja sisäistää tangon ja näin, että ei, tämä oli hienoa. Kiitos, Jari. Kiitos, Jari. Nyt me annamme tuomaristolle hetken aikaa miettiä edellisiä kilpailijoita. Siirrymme pienelle mainostauolle, jonka jälkeen me pääsemme näkemään, mistä tämän vuoden tangokuningaskokelaat ovat oikein tehty. Palataan pian lähetykseen. Tervetuloa takaisin, hyvä saliyleisö, Alfa TV:n katsojat ja Järviradion kuuntelijat. Täällä Keravalla alkaa ilta olemaan siinä pisteessä, että kohta saadaan lavan täydeltä miesenergiaa. Kuulemme vielä 8 tangokuningaskokelasta, joista ensimmäisenä lavalle astuu nummelalainen IT-asiantuntija Juha Pirinen. Juhalla ei kertomansa mukaan ole vahvaa musiikillista koulutusta taustalla, mutta tarvittaessa esitys irtoaa tangosta heviin. Tänään tosiaan
pitäydytään tangon parissa ja kuullaan kansansävelmä Leirinuotiolla. Ole hyvä, Juha. Mustalaisen viulu yllä soi, nuotiolla toiset karkeloi. Tyttö yksin on ja nuotion varjoihin jää. Viulun voi hän kuulla kertovan kaipausta nuoren soittajan. Vaan ei neitonen aavistakaan nyt syytä sen. Tähdille loistaville kuiskaan. Syyn, jonka vuoksi tyttö tunteassa ikävän. Juha, kiitos. Kiitos. No miten sä sie vietät kesät mieluiten? Kenties leirinuotiolla vai jotenkin muuten? No harvemmin tulee leiriydyttyä kyllä, mutta nuotiolla kuitenkin, mökillä, grillaten. Hienoa, kiitos Juha. Kiitos. Illan toisena laulajana miesten sarjassa kuullaan juukalaista Mika Mäkkeliä. Katsotaan, miten itseään aina iloiseksi luonhettivalta Mikalta onnistuu melankolisempi musiikki. Punaiset lehdet, Mika, ole hyvä. Kesän ihana aika, muistot jälkeen näin. Nyt se on vain mulle satujen taika, mennyt on ystäväin. Punaiset lehdet, jokainen kuin kallis muisto, yksin kun kuljen polkua peitteen.
kesän ihana aika, muistot jälkeen jäi. Nyt se on vain mulle satujen taika, mennyt on ystäväin. Punaiset lehdet, jokainen kuin kallis muisto. Yksin kun kuljin polkua ja peittelee. Kaunista, Mika. Siehän oikasit aivan syksyn tunnelmin tällä äskeisellä kappaleella. Jos sinusta ruunataan tangon kuningas ja me näemme sinut syksyllä keikkalavoilla, niin minkälaisen artistin me oikein siellä näemme? No se on kato semmonen homma, kun me on tämmönen iloinen karjalainen poika. Maatalon poika, niin iloisen ennen kaikkea ja helposti lähestyttävän ja kaikkensa antava. Ja ennen kaikkea, jos mulla on kruunun päässä, niin onhan me onnellinen. Aivan varmasti. Kiitos, Mika. Kuopiosta saapuva Jarno Itkonen on toiminut laulajan pitkään ja onpa mieheltä ilmestynyt jo useampi äänitekin. Kuunnellaan, minkälainen tulkinta häneltä irtoaa kappaleeseen Odotin pitkän illan. Ole hyvä, Jarno. Uskon kohde häipyy yöhön tummuvaan. Hiljaa, niityn pienet kukkaset jo käyvät nukkumaan. Sydämeni riutuu ikävään, rauhaa vain en saa. Katse polun mutkan hämärään, turhaan tuijottaa. Illan turhaksi tiesin sen, kuitenkin pitkän illan odotin toivoen, että saisin taas nähdä mä sun, että muistaisit unhoitetun. Odotin pitkän illan turhaksi tiesin sen. Kerran aamu saapuu päivän kultamaan taas purpuroi. Kukkalinnun lauilla riemukkaasti soi, sydämeni laula enää ei, kansanlintujen kaipuu siitä kerran myötään vei, riemun sävelen. Odotin pitkän illan, turhaksi tiesin sen. Kuitenkin pitkän illan odotin toivoen, että saisin taas nähdä mä sun, että muistaisit unhoitetun. Odotin pitkän illan, turhaksi tiesin sen. Kiitos, Jarno. Tango, se kuuluu sinulta sujuvaan, mutta kuulemma sujuu myös pop, blues ja jazz. Mitä sinä arvelet, että miten se tuommoinen esiintyvä artisti, onko se hyvä hallita eri tyylilajeja? No minun mielestä se on hyvä hallita eri tyylilajeja toki, mutta ennen kaikkea näkisin näin, että tuntea eri tyylilajit, koska minäkin esimerkiksi tuolla keikoilla esitän paljon tanssimusiikkia ja sitten otetaan vähän vimahteita sieltä esimerkiksi blues, jazz puolelta, millä saadaan sitten vähän rikastettua sitä tanssimusiikkia. Kiitos, Jarno. Kiitos.
Sami Keskitalo Enontekijöltä on kolmen pojan isä, yrittäjä ja innokas erämies. Samin kappaleeksi tähän kilpailuun on valikoitunut Erkki Rajamäen sävellys Jos minut vielä kohtaat. Ole hyvä, Sami. Jos minut vielä kohtaat, katselet vain. Silmieni kylmiin vesin, tätä syksyä ei mikään tänään. Käännä uusin kesin, älä turhaan enää puoleeni kään. Kirjeesi jo virtaan heitin, löydän uuden reitin. Yö painaa päällä ylle ruohon kasteiseen. Ikkunasi lamppu yhä palaa ehkuen. Valon katto pimeään kuin taivas kannattaa. Minä toivon vain yhtä ainoaa, sinut voisin unohtaa. Jos minut vielä kohtaat, petyt sä vain. Sinulta jo korvat suljin. Luulin lampusi hiljaa sammuneen, toisen kanssa kuljen. Annan muiston kuolla niin surullisen. Aurinkoinen aamu koittaa, rakkaus uusi voittaa. Yö painaa päänsä ylle ruohon kasteiseen. Lamppu yhä palaa ehkuen. Talon katto pimeää kuin taivas kannattaa. Minä toivon vain yhtä ainoaa, sinut voisin unohtaa. Kuinka tunteikasta, Sami. Vuonna 2013 tällä lavallakin tänään nähty Kyösti Mäkimattila lunasti kruunun tällä äskeisellä tangolla. Jos siihen saisit valita sinun seuraavan kilpailunumeron, niin mikä tango se olisi ja miksi? No jos oikein valittaisi saisin, niin laulaisin Tango Humikon. Ja tämä siksi, että tulee lapsuusmuistoja. Kun edesmennyt isäni laulellista aina siellä kotikylässä Vuontisjärven rannalla, siellä kotitalon pihalla. Se oli hänen yksi mielitangoistansa. Muistelisin häntä. Kiitos, Sami. Olemme nyt saanut kuulla puolet illan tangokuningaskokelaista. Ja miesten esityksistä koko tuomariston puolesta kooste meille antaa laulaja, yhteiskunnallinen vaikuttajamme Kike Elomaa. Kiitos. On ollut kyllä etuoikeus saada kuulla viikkokausia näitä loistavia tangon tulkkeja. Ja se ei ole pelkästään tämän illan suora televisioesitys, minkä perusteella me sitten tuomaroimme, vaan me ollaan saatu tosiaan monta esitystä heiltä. Täytyy pitää musiikista ja tangosta todella paljon, että asettuu tähän kovaan tilanteeseen ja kilpailee. Tämä on kova prässi. Siitä kunniaa kyllä kaikille kilpailijoille. Juha, Mika, Jarno ja Sami ovat vuorollaan parantaneet aina esityksiään. Jos on nyt pakko sanoa tämän
yhden esityksen perusteella, tämän illan esityksen perusteella, niin ehkä maatalon poika Mika Petra Seniten. Kiitos Kike. Illan viides kilpailija on saapunut tänne Vantaalta, mutta hänen sukujuurensa ulottuvat kauas Etelä-Koreaan. Hymyileväinen Dong Hoon kertoo meille nyt Tulen liekestä Toivo Kärjen sävelin. Tulen liekkiin, saavuit kerran, hurmaten, humaten. Tulit vierelleni, otit sydämeni, olin yksin sinun vain. Tulen liekkiin, me luotin kerran, hurmaavan, humaavan. Polti sydänteni, ottit sydämeni, lemmön sinulta me sain. En ymmärtänyt, ette liekin, hehku vaarallinen olla vois. En mennyt se, jos onnen viekin, kaiken tukkatsi myös polta vois. Tulen liekin, me katsoin kerran, loistavan hehku vaan. Olit ainoani, olit maailmani, olit mielessäni ai. Tulen liekkiin, lehtit kerran. Sisimpeni, säveltumma lohduton. Tulen liekin, sanoi kerran, lämpöisen polteeseen. Nyt on muistomusta, teunne kaipausta, orpo sydämeni on. En ymmärtänyt, maailmani, olit mielessäni, ai! Kiitos. Kiitos. Upeaa. Upeaa, Dong Hoon. Kiitos. Kiitos. Sä oot tehnyt uraa Kansallisoopperassa. Opiskellut meille kaikille suomalaisille niin rakkaan Jorma Hynnisen johdolla. Mitä tämmöinen tangolaulukilpailu voi tarjota sinun kaltaisellesi kokeneelle laulajalle? Olen ollut Suomessa 10 vuotta. Minä haluaisin yrittää jotain uutta ja hauskaa kokemus. Onko oikein paikka? On! Onko oikein paikka? Kyllä. Kiitos Dong Hoon. Kiitos paljon. Nokialainen Pasi Kivimäki on meille tuttu jo vuoden 2017 tangofinaalista. Silloiset kilpakumppanit muistavat Pasin iloisena, suurisydämisenä ihmisenä, joka aina muistaa tsempata toisia kilpailijoita. Nyt Pasi kuitenkin tutkii, minkälainen on pieni sydän. Niin pieni ihmissydän on, niin avara ja pohjaton. Se kätkee suuret unelmat ja vihallemme maailmat. Riemujen rikkaus ja surujen summa, onnekas rakkaus ja tuskakin tumma. Syömehen pienehen mahtua voi, onnea iloa oi.
kiitosta, ialoa ja alhaista mieltä. Tunteiden paloa ja kylmyyttä sieltä. Syvestä pienestä löytyä voi, kaiken niin kohtalo toi. Sydän on, niin avara ja pohjaton. Se kätkee suuret unelmat ja vihan lemmen maailmat. Riujen rikkaus ja surujen summa, onnekas rakkaus ja tuskakin tumma. Symmehen pieneen mahtua voi, onnea iloa on. Tunteiden paloa ja kylmyyttä sieltä, syvestä pienestä löytyä voi, kaiken niin kohtalo toi. Loistavaa, Pasi. Kiitoksia. Niin, se ihmissydän kätkee sisällensä, jos monenmoisia tunteja. Minkälaisin tuntein sinä osallistut tänä iltana tangolaulukilpailuun? No, tämä hieno tango, Pieni sydän, siitä on syntynyt mulle suuri sydän. Ja kyllä se ihan täysin tunteen on laulettu joka kerta, niin että itku meinaa tulla. Kiitos, Pasi. Kiitos paljon. Myös seuraava kilpailija, Benjamin Enroth, on jäänyt meille mieleen edellisiltä vuosilta. Benjamin on kertonut, että tarjoilee tänä vuonna itsestään jo aiemmin nähdyn herkän puolen lisäksi Aimo Annoksen räväkkyyttä ja nuorekkuutta. Katsotaan, millainen puoli Benjaminista nähdään, kun hän tulkitsee Unto Monosen tangon Jos jätät minut. Pelkää sitä en, jos kuu ja tähdet katoaa. Pelkää sitä en, jos sammuu päivä, jäätyy koko maa. Pelkään sitä vain, jos sinä rakkain jätät mun. Silloin rinnassain yö alkaa, kun ei loista silmä sun. Jos lähdet pois, sinä rakkaani kerran, silloin tähdetkin himmenee, päivä jää jo pilven taa. Siksi rakkain, et saa mua jättää milloinkaan. Kaiken antaisin, kun vain sun luonani mä pitää saan. Thank you.
sen peitteen saisimaan. Siksi rakkain, et saa mua jättää milloinkaan. Kaiken antaisin, kun vain sun luonani mä pitäisi. Valtsi vau, Benjamin. Sinä olet ehtinyt elämäsi aikana esiintymään runsasti ja sinut on muun muassa nähty lapsena musikaalirooleissa. Onko esiintyminen sinulle elinehto ja kuinka suuri kova palo sinulla on tangokuninkaaksi? No ehkä mä en sanoisi elinehdoksi sitä, mutta pikemminkin elämäntavaksi. Musiikki on aina ollut mun elämässä tosi vahvasti ja tulee aina oleenkin. Ja mitä siihen paloon haluta tangokuninkaaksi, niin eikö se minusta paista vai mitä sanoo yleisö? Kiitos Benjamin. Kiitos. Sadun ruskeista silmistä meille kertoo Haapavedellä asusteleva Johannes Vatjus. Sosiaalinen ja rempseä Johannes harrastaa kalastusta ja metsästystä. Ja esikuviksen hän kertoo itse Georg Otsin ja Olavi Virran. Johannes, anna mennä. Ruskeat silmät tanssiaisyön, eessäni kerran nähdä sain. Tanssasi silloin tanssiaisyön, kaunein alkoi unelmai. Satu ruskeista silmistä elää, joka päivä uusi se on. Laulu ruskeille silmille elää, kohden niissä sammumaton. Kun lauloivat toiset tähdistä illoin ja hohteesta kuutamoon, mulle silmät ne rakkaat kohteli silloin, ne kauneimmat mulle on. Satu ruskeista silmistä kesti syksyöihin kylmeneviin, mutta luonani tuo ikuisesti satu helkkä kauniimani. Satu ruskeista silmistä elää, joka päivä uusi se on. Laulu ruskeille silmille elää, kohden niissä sammumaton. Kun lauloivat toiset tähdistä illoin ja hohteesta kuutamoon, mulle silmät ne rakkaat hohteli silloin, ne kauneimmat mulle on. Satu ruskeista silmistä kesti syksyöihin kylmeneviin, mutta luonani tuo ikuisesti satu helkkä kauniinani. Kiitos, kiitos, kiitos. Loistavaa, Johannes. Kiitos. Tässä alkoi itselläkin ihan tanssialaka vipaattamaan. No niin. Sinä olet sanonut, että sinä mieluummin laulat tangoa, kun tanssit sitä, mutta jos sinusta nyt sitten kruunathan tämän vuoden tangokuningas, niin minkä tangon sinä luppaat meille tanssia? No niin, siinä onkin kysymys. Itsehän en ole mikään tanssimestari ja se onkin minun heikko puoli. Mä oon tätä laulua vaan niin vähän reenailuin, mutta mä oon kuullut sitten semmoisen tarinan, että jos sattuu sinne Seinäjoelle pääsemään, niin siellä saa tanssiopetusta. Kyllä, sitäkin ja on. Ja jos se napsahtaa, niin luvataan nyt tanssia tango satumaa. Oi, mikä vastaus. Kiitos Johannes. Kiitos. Ennen kuin mennään tuomarikommentteihin, niin onkohan sitä kokkojarnoa näkynyt? Mitä? Ai, sieltä se ääni kuuluu jo. Se on kato tottunut.
Nimi vaan käy suusta, niin hän tulee. Huusitko minua kuningattareni? Kyllä huusin. Kiitos, kiva kun tulit. No niin, loputkin kuningaskokelaat ovat nyt saanut vuoronsa ja meikäläisen on ainakin aivan mahdoton saada sanottua näistä yksittäistä suosikkia. Aivan loistavia kilpailijoita ollut meillä täällä tänään. No, mutta onneksi meillä on tuomaristo, joka hoitaa tämän vaativan tehtävän. Kerrohan sinä, Katja, terveisesi äsken kuuluille kuningaskokelaille. No miepä kerron. Ollaan kuultu tänään siis niin hienoja erilaisia ääniä. On ollut samettisen pehmeää soundia, herkkyyttä, mutta myöskin vahvaa ääntä ja semmoista tulisempaa tulkintaa, että meillä on todella haastava tehtävä tässä edessä. Mutta jos yksi pitää sieltä niin kuin valkata näistä neljästä, niin kyllähän mulla itku tuli, kun tämä Dong Hoon Han avasi suunsa. Kiitos Katja kommenteista. Nyt kun kaikki kilpailijat ovat laulaneet, niin meidän on aika antaa tuomareille hetkinen työrauhaa. Tuomariston kommenteilla on merkittävä, hyvinkin merkittävä painoarvo sekä yleisölle että itse kilpailijoille. Itse ainakin koin viimevuotisen tangomatkani aikana, että se tuomareilta saaminen rakentava palaute, siitä oli hyvinkin paljon apua. Niin kyllä se olisi tärkeää kilpailijalle, että saa sen oman luonnollisen itsensä vietyä sinne lavalle. Ja joskus siinä ehkä kilpailujännityksen yhteydessä saattaa se oma itsensä kadottaa. Niinpä. Tuomaristonhan tämä palaute kilpailijoilla on äärimmäisen tärkeä. Monella, kun ei ole esimerkiksi esiintymiskoulutusta, niin tangomatkan aikana tuomarit sitten tarjoavat sitäkin. Ja itse ainakin jotenkin koin tuomarit semmoisina äidillisinä tai isällisinä mentoreina. Martti! Huomenta. Hei, onko meillä minkälaisia väliaikatietoja tästä kilpailusta? No, ei ole minkäänlaista tietoa. Ei mitään hajua. Joo, siis totta kai me ollaan näitä pähkäilty tässä pitkin päivää ja eilispäivää. Ja jos aikaisemmat näytöt otetaan huomioon, tämä on pitkä prosessi ja nyt se huipentuu tähän, mutta ei meillä vielä valmista ole. Vähän aikaa vielä joutuu odottamaan. Mutta kun siellähän on kaksi viime vuoden finalistia lavalla, niin oikein kruunupäätä. Ai niin me? Niin. Oho, sä puhut meistä. Niin. Tehän voi sitten näyttää, että mitä se tangovuosi on opettanut. No, mitä mieltä sä oot? No, tämä tuli nyt niin kovin äkkiä, että kyllä pitäisi saada semmoinen pieni valmistautumistauko sekä meille että orkesterille. Joten eiköhän me käydä mainostauolla ja palataan sitten tangon taikaa mainostauon jälkeen. Täysi kuu.
sikku. Sä hänet loistellasi peitä suunnelmiin. Ja kerro hänelle, kuinka paljon häntä rakastan. Täysikku, se kerro hänelle täysikku. Oi, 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 oi. Oho. Oi, oi. No, mitäs? Sehän oli hauskaa. Onko tukka hyvin? Onko mulla? Aivan ihanasti. Opittu tanssimahan tangoakin vuoden aikana. Kyllä vaan. Mutta hei, eikö kiva laulaa, kun on hyvää seuraa vierellä? On, ja aivan loistavaa seuraahan. Täällä on koko salillinen täynnä, kyllä. Nimenomaan. Hei, mutta nyt on illan jännittävin vaihe edessä. Kenen tie jatkuu Seinäjoelle, finaaleihin? Ja kenen tie katkeaa tänne Keravalle. Ennen tuomariston tulosten julkaisemista kerrotaan vielä kaikkien naiskilpailijoiden esitykset. Soi toiveeni tie, luoksesi vie, meidät jos yhteen saattaa se vois, pilvetkin haihtuis. Nyt kuulen tangon kohtalon, sen soiti surullinen on, se sielussani väräjä, se henki tummaa ikävä, on kuollut rakkaus ja riemu myötä sen. Soi hiljaa tango kohtalo. Onnen ihmeellisen meren yllä on tähtien vyö. Pois on ankeus harvain. Meren yllä on rakkauden yö, kun on vierellä armain. Merenne meidän olis yhteinen tää. Me sylissä sen vain kahden, tunnettua vain niin arvaamaton, kuin kevät myrsky se ohitse on, kuitenkin kauniisti ne antaa suojan hellimmän pettyä, kerran sain nyt ikävää. Ennen tuomariston tuloksia haluamme esitellä onnittelukukkien luovuttajan. Hän on Keravan kaupungin valtuuston puheenjohtaja Marja Suomela. Marja, Seinäjoki on tunnettu tangomarkkinoista, mutta miten tänne Keravalle toi tango istuu? Todella hienosti. Me olemme elämänmakuinen kaupunki, jossa valkosipuli tuoksuu ja tivoli pyörii. Ja tänään olemme nähneet, miten upeasti tango tänne todella sopii. Hieno. Kiitos.
kiitokset Marjalle näistä ajatuksista. Ennen kuin aloitamme jännittävän tulososuuden tässä illan kilpailussa, niin annan puheenjohtajalle, tuomariston puheenjohtajalle Martti Haapamäelle puheenvuoro. Miten se Martti? Joko taas. No nyt taas pääset puhumaan. Kiitos. Olkaa hyvä. Miten sinä kuvailisit näitä tämän illan kilpailijoita kokonaisuudessa tuomariston puolesta? No tietysti tämähän ei ole pelkkä laulukilpailu. Tämä on kilpailu siitä kuninkuudesta ja kuningattaruudesta. Ja se on tietysti paljon isompi asia kuin yhden laulun laulaminen tässä lavalla. Ja tämmöisenä pienenä demonstraatiovälineenä mä otin tänne tämmöisen ketjun. Ja siinä on 62 lenkkiä. Ja nyt varmaan moni arvaa, mitä nämä edustavat. Nämä edustavat meidän tangokuninkaallisia, joita vuosien varrella on Seinäjoella valittu. Täällä päässä on Kauko Simosen lenkki, tämä ensimmäinen. Ja tuolla toisessa päässä sitten ovat nämä Saana Sassali ja Jarno Kokko, ja sinne päähän me nyt ollaan hakemassa uutta sellaista lenkkiä. Niin, Jari Sillanpää on tuossa kohdassa. Mutta ihan erikseen me ei joka lenkkiä tuolta nyt kuitenkaan esitellä. Mutta tavoitteena on löytää tosiaan kaksi uutta lenkkiä sillä tavalla, että ne täydentää tätä upeaa ketjua. Ensi vuonna meillä on sitten kaksi lenkkiä pidempi ketju ja sitten taas seuraavana eteenpäin. Kuinka pitkälle tuo ketju sitten jatkuukaan, niin aika näyttää. Mutta joka tapauksessa niin sen haluan vielä sanoa, että tämä tosiaan on paljon enemmän kuin tämän yhden laulun kilpailu. Ensinnäkin tietysti näitä lauluja me ollaan kuunneltu jo useita näiltä kilpailijoilta, ja ennen kuin Seinäjoella kruunu luovutetaan, niin niitä tulee kymmeniä niitä lauluja. Että Se on iso prosessi ja vaatii tietysti kilpailijoiltakin paljon. Mutta siinä tärkeimmät. No niin, kiitos Martti. Kiitos. Ja nyt hyvä yleisö, nyt on totuuden aika käsillä. Tuomaristo, olkaa hyvät. Ensinnäkin mä haluan kiittää kaikkia kilpailijoita, bändiä, juontajia ja sitten tietenkin teitä yleisöä, koska te annoitte ihanan fiiliksen tänne. Kiitos. Ensimmäiset kolme naista lähtee Seinäjoelle. Silla Pöyry. Mervi Kovero. Haluan tehdä pienen mainoksen tähän väliin. Kaikki te, jotka ette ole käynyt Seinäjoen tangomarkkinoilla, mä suosittelen lämpimästi tänä kesänä juhlavuonna käydä siellä tutustumassa. Tervetuloa. Kolmas. Pirjo Aittomäki. Vielä on kolme jatkopaikkaa jäljellä. Ja seuraavan paikan niistä saa tai on ansainnut Pirita Niemenmaa. Seuraavaksi Seinäjoelle kutsutaan Aila-Mari Vehviläinen.
ei käynyt kuinkaan, nilkka murtui. Kolme kilpailijaa jäljellä. Jo tässä vaiheessa haluan kiittää niitä kilpailijoita, jotka tällä kertaa eivät tule valituiksi Seinäjoelle. Jo tännekin saakka pääsy on suuri meriitti. Ja kannattaa jatkaa tällä tangon saralla. Mutta kuitenkin nämä kilpailijathan ei ole missään järjestyksessä täällä, että ne on täysin epäjärjestyksessä valittu jatkoon, että me ei olla pisteytetty nyt ollenkaan, mutta niin se piti kertoa se viimeinen kilpailija. Hänen nimensä on Roosa Salmi-Narvala. Kiitoksia tuomareille. Valinta oli selvästikin vaikea. Kiitos. Rakkaat leitokaiset. Ja onnea kaikille jatkoon päässeille. Seuraavaksi valitsemme Seinäjoelle suuntaamat miesfinalistit. Tässä vielä kooste illan tangokuningaskokelaista. Vuoksi tyttö tuntea saa ikävän. Mies on mukaan. Saisin taas nähdä mä sun, että muistaisi tuhoitettiin. Lamppu yhä palaa hehkuen, valon katto pimeään, kuin taivas kannattaa. Minä toivon vain yhtä ainoaa. Kaiken katsi jos voita. Soin kerran loistavaan kuvaan. Olit ainoani, olit maailmani, olit mielessäni. Onnekas rakkaus ja tuskakin tumma, symmehen pieneen mahtua voi. Onnea, iloa voi, aatusta ialoa ja alhaista. Tunteiden paloa ja kylmyyttä kerran sä rakkain. Silloin alkaisi halla yö, jäisen peitteen saisi maa. Siksi rakkain, et saa mua jättää milloinkaan. Silmät ne rakkaat kohteli silloin, ne kauneimmat mulle satu ruskeista silmistä kesti, syksyöihin kylmeneviin, mutta luonani tuo ikuisesti. Jännitys kohoaa silmin nähden täällä Keravalla. Tuloksissa on tietysti jatkettava eteenpäin. Seuraavaksi kuulemme, ketkä tangokuningaskokelaista pääsevät jatkamaan matkaansa Seinäjoen tangomarkkinaviikolle. Tulokset kertovat meille Katja, Kike ja Tarja. Olkaa hyvät. Kädet ikoon niin, että tämä mikrofoni pysy kädessä. Arvon miehet, te teitte tästä ihan
järjettömän vaikean meille, koska me koko ajan paransitte. Me oltiin jo mietitty, okei, hänellä on ollut vaikeuksia Vireen kanssa, sen kanssa. Ja sitten kaveri tulee lavalle ja vetää aivan täydellistä tuohon kehiin. Että tässä on niin kuin oltu sydän syrjällään. Me ei ollut kaikesta oltu yksimielisiä, mutta siitä me ollaan aika yksimielisiä, että ketkä 6 miestä lähtee Seinäjoelle. Ja teidät me haluamme. Ja mä oon iloinen saadessani sanoa mun syntymäkaupungin pojan nimen ensiksi. Jarno Itkonen, Kuopio. Seinäjoelle tahdomme mukaan myös Pasi Kivimäen. Haluan sanoa näille komeille miehille, että se on valtava saavutus päästä tänne Keravalle 8 joukkoon. Mutta Seinäjoelle menee 6. Seuraavana Seinäjoelle matkaa Johannes Vatjus. Homma jatkuu. Seuraava nimi. Juha Rock Pirinen. Näistä upeista miehistä enää 2 pääsee Seinäjoelle. Tämä on ihan kamalaa. Kike, otetaan huikka tähän väliin. Seuraava herran nimeä. Tää vähän miettii, että miten tämän lausuu. Mutta olisiko se Dong Hoon Han? Ja enää 1 nimi jäljellä. Olisin päästänyt kyllä kaikki miehet. Te todella upeita olleet kaikki, mutta vielä viimeinen lähtiä Seinäjoelle on Mika Mäkkeli. Näin tämä homma etenee. Jonkun täytyy pudota, jotta joku toinen saa jatkaa matkaa kohti kirkkainta kruunua. On. Niin. Näin se on. Onnittelut ja kiitokset myös minunkin puolestani kilpailun jättäneille ja kilpailussa jatkaville. Joo, on ihan äärimmäisen kyllä jännittävä ja tunteikas ilta täällä takana, vai mitä? Seuraavaksi tapaamme sitten siellä Seinäjoen tangon markkinoilla torstaina finaalin karsinnassa 11.7. kun vain ja ainoastaan Seinäjoki-areenalle saapunut yleisö päättää lauantain finaalin kilpailijat. Elikkä nyt jos koskaan, jos et ole vielä niitä lippuja varannut ja hankkinut, niin ei muuta kuin varrailemaan. Finalisteihin pääsee tutustumaan myös Alfa TV:n kanavalla 24.6., jolloin nähdään tunnin mittainen esittelyohjelma. Lisäksi samaisella kanavalla nähdään muitakin tangomarkkina-aiheisia ohjelmia, muun muassa tanssiorkesterien SM-kilpailun semifinaalistiorkesterien esittelyohjelma 14.6. sekä lavatangon SM-kilpailun tunnelmia vuorostaan 1.7. joten kannattaa virittäytyä kanavan äärelle. Lisäksi kaikki ohjelmat tulee nähtäville osoitteeseen www.permanto.fi. Näinpä juuri, mutta ihan Seinäjoelle asti ei tarvitse odottaa tangon taikaa. Nimittäin ennen varsinaista markkinaviikkoa meillä on vielä luvassa muun muassa meritangot risteily Turusta, Baltic Princessillä, finaalitanssit Turussa Ruissalon tanssipaviljongissa. Lisäksi lauantaina 15.6. Ilmajoen musiikkijuhlien suurlavalla on aivan mieletön tangon paloa -konsertti. Hei, nähdään jossain päin Suomea näissä tapahtumissa. Niin, hei. Niin, sulla jäi sanomatta se some. Käykää
Facebookissa Tangomarkkinoiden ja Alfa TV:n sivuilla katselemassa, mitä sieltä löytyy ja tykkäämässä. Siellä on tangon nälkään pientä suolapalaa tarjolla. Ja vähän makea palaakin. Kyllä. Kaikkea on tarjolla. Suuret kiitokset. Keudatalon saliyleisö, kotikatsojat siellä Alfa TV:n äärellä, Järviradion kuuntelijat. Tangokesä on nyt virallisesti startattu. Eikö se ole niin, että tango kuuluu kaikille? And has its own life. When they get